päävalmentajat Jukka Tuovinen, Lauri Rantanen. Jukka, tämä oli ensimmäinen epätyypillinen pudotuspeliottelu tähän sarjaan, toinen oli niin paljon parempi. Oliko tuossa yksinkertaisesti syöttöpeli, mikä Hurrikaanilla toiton voiton, vai näetkö jotain muita elementtejä? No, vahva syöttöpeli oli, että kolme erää vielä. Ja sitten meillä vähän miinusmerkki, niin kyllä se ensimmäinen puolitoista erää niin torjuntapelin suhteen, koska meilläkin toimi oma syöttö niin vierassalliin kyllä minun mielestä tosi hyvin, että saatiin paljon rikkitilanteita. Paljon meni niin käsistä tuonne katsomon puolelle palloja, että loppupuolissa kun sitten pelattiin, niin päästiin niin siihen puolustuspeliin kiinnostamaan. Erohan oikeastaan tulee, kun katsoo noita pisteitä, niin aika suoraan noista S-syöttöä, niin ero syntyi oikeastaan niistä, että muutenhan tuo peli oli aika tavalla molemmilta puolilta, että aika samankaltaista pelaamista. Ja ei tässä, tämä on normaalia pudotuspeli ja huomenna uusi koitos ja uudenlainen päivä ja tavataan keskiviikko. Selvä. Katsotaan, tavataan. Kiitos Jukka Tuovinen. Lauri. Kolme erää, kolme voitettua erää. No, toi syöttöhomma on varmaan sitten tänään käsitelty jo. Me oltiin tasaisen hyviä. Et tietysti Jemenin 22 syöttöä, niin on aika kova lukema. Syöttövirheitä 12. Et jos oltaisiin niin kun viiteen erään menty, niin ehkä se 18 oltaisiin taas ehditty tekemään. Mutta tänään me tehtiin sillä sit paljon hyvää. Kahdessa aikaisemmassa pelissä ei onnistuttu ja kyllä tietysti aina kaksi osapuolta, vastustaja vastaanottaja ja sitten se meidän oma syöttäjä. Tänään onnistuttiin. Dima pelasi hienon pelin tänään myöskin. Tietysti hyökkäjät, kun pärjää noin hyvillä tehoilla, niin sitten on passarikin kyllä antanut laadukasta palloa. Kerro tän illan ohjelma vielä, mitä Hurrikaani nyt seuraavaksi tapahtuu ennen huomista peliä. No nyt laitetaan takki kiinni. Sitten tuossa pojat on venyttelemässä. Syödään ja lähdetään tuossa saman tiestä ajamaan kohti Siilinjärveet. Ei peipä tässä. Muuta kuin että huoletaan itseemme, että ollaan huomenna niin kuin valmiita pelaamaan. Nähdäänkö keskiviikkona täällä, niin siinä on taas kaksi osapuolta. Me ollaan valmiita katkaisemaan huomenna. Kaveri voi olla eri mieltä. Mutta niin kun lähdetään siitä, että me ollaan siihen valmiita. Jos kaveri on parempi, niin sille ei voi mitään. Mutta me ollaan valmiita. Selvä. Kiitos Lauri, kiitos Jukka.